Ja seuraavaksi Kokkolasta toiseen keltamustaan, eli Hurrikaani Loimaaseen. Hurrikaani Loimaan päävalmentajana aloittaa Olli Kuoksa ensimmäistä kautta, mutta 14 kautta jo päävalmentajana. Ja Santeri Välimaalla puolestaan heidän pelaajaedustajallaan 5. kausi Hurrikaanissa ja liigassa kaiken kaikkiaan. Ja Santeri oli mukana myöskin Kultaisessa liigassa maajoukkueen mukana. Mutta aloitetaan Ollin kanssa 14 kausi. Hyi. 14 kausi, kyllä tässä lukee 14 kausi päälle, mutta ensimmäinen Loimaalla. Mitäs Loimaa? Loimaa on kohdellut hyvin tähän mennessä. Loimalle Hurrikaani on tärkeä asia ja on kyllä mukava olla tuommoisessa paikassa, että aikaisemmin on valmentanut isoissa kaupungeissa ja tietenkin jonkunnäköiseen asemaan, että Oulussa itsensä raivas, mutta kyllä tuolla on ihan erilainen meininki. Me puhuttiin tästä liigablogin edustajan kanssa, me puhuttiin tästä Kyyjärven edustajien kanssa. Sä pystyt samaistumaan hyvin ja tämä on niinku iso juttu, kun se on puheenaihe vähän jokaisella huoltsikalla ja jokaisella kioskilla ja kaupan jonossa. No just näin ja totta kai se on ihan kiva, mutta se tuo mukana myös aika ison vastuun. Olet silmien alla ja niin hyvässä kuin pahassa ja mutta toisaalta se ajaa sua eteenpäin koko ajan tekemään paremmin juttuja. Mennään Lentiksen puolelle sitten. Millainen porukka, Olli, teillä on kasassa? Ja ne, niin kun, mitä sä kuvailisit joukkueen niin kun olennaisia asioita? No onnistuttiin aika hyvin siinä, että jonkun verran oppinut tässä joukkueiden kasaamisessa sitä, että on aika tärkeää, että on eri ikäisiä pelaajia. Että on hirveän vaikeaa, jos kaikki pelaajat on samassa kehitysvaiheessa, niin saa sitä kehitystä optimaaliseksi. Mutta nyt onnistuttiin siinä, että on ihan nuoria pelaajia ja sitten on tämmöisiä, jotka on vähän jo merittejä ansainneet ja sitten on ihan kokeneitakin pelaajia mukana. Niin se ensinnäkin mahdollistaa hyvin sen laadukkaan arjen, mihin me pyritään. Eetu Häyrinen, Craig Pedi ja sitten Kasimir Vuorinen, näitä kaikista kokeneempia pelaajia. Niin se mun piti sulta kysyä. Sä istut meidän selostamassa mun vierellä. Sä istuit finaaleissa ja Craig Petiä jonkun verran siinä noin fanipoikanakin fanitit niin kuin minäkin. Tiesit sä jo siinä vaiheessa, että se tulee Hurrikaaniin sun valmennuksen? No kyllä mä halusin sen jo silloin, mutta en ole ihan varma, mikä se tilanne silloin oli. Ei me ainakaan neuvoteltu silloin vielä, mutta totta kai kukaan sitä ei olisi halunnut silloin. Niin, näistä kokeneista pelaista puhutaan. Yksi sellainen pelaaja, jonka jokainen joukkue olisi varmaan halunnut tälle kaudelle. No, luulen niin. Hei, sä sanoit toi ikämiksaus tavallaan. Miten sitten ton pelitavan, sutkin on tunnettu valmentajana, joka tekee joukkueiden oman pelitavan, niin kuinka paljon oot sä joutunut antaa jostain periksi vai oot sä saanut enemmän kuin sä haaveilit? No kyllähän varmaan jokainen valmentaja toimii tietyllä tavalla ja kyllä mä uskon, että siihen jää tohon joukkueeseen aika lailla tyypillinen mun näköinen pelitapa jossain määrin, että tietenkin pelaajathan sen pelin sitten pelaa, mutta että joitakin tiettyjä periaatteita on, että ja tukipintoja, mistä mä haluan pitää kiinni, että he ei ole ihan yksin noissa sillä kentällä. Kiitoksia Olli. Jatketaan sitten Sandin kanssa, niin kuin toi lempinimi ainakin maajoukkueessa kuuluu, mutta puhutaan nyt Santerista näin mestaruusliigassa. Hei, millainen kesä sulla oli? Sä pääsit tutustumaan myöskin maajoukkuetoimintaan. No joo, oli mahtava päästä maajoukkueen mukaan. Pienen pojan unelma toteutui ja siinä mielessä, että pääsi sinne mukaan ja olemaan niin kuin ammattimaisten pelaajien ja niin kuin eteenpäin pyrkivän joukkueen kanssa tekemisissä, niin oli kyllä mahtava tilaisuus itselle ja uskon, että otin kyllä kaiken irti siitä, mitä oli tarjolla. Ja sitten sen jälkeen oli kiva päästä pariksi viikoksi vielä ennen kesälomia niin tuonne Loimaalle tutustumaan Olliin ja tutustua meidän uusiin pelaajiin ja valmennusjohtajan muutenkin staffiin, niin ihan mahtava kesä ollut kyllä lentopallon puolesta ja muutenkin kyllä mulla. Ja tavallaan varmaan noin samat sanat, joita sä sanoit maajoukkueesta, pätee myöskin sinne, kun menit sitten Hurrikaan, niin muutama sana tuosta, mitä kuuntelit äsken, mitä päävalmentaja puhui tuosta, miten joukkuetta niin kuin rakennetaan. Onko sulle tullut mitään yllätyksiä siitä?
No kyllä mun on pakko sanoa ihan rehellisesti, että mä olin yllättynyt, että me saatiin esimerkiksi Greg Petty Loimaalle, että olin ihan varma, että niin sanotusti isommat kentät kutsuu miestä, mutta on ihan mahtava juttu, että saatiin se Loimaalle ja Loimaalle meille vahvistukseksi ja kaikki muutkin uudet hankinnat, ketä meille tuli, niin oikein hyviä ja onnistuneita ja tähän asti vaikuttaa siltä, että meillä on Loimaalla sellainen joukkue kasassa, millä me voidaan lähteä tavoitteleen voittoa ihan jokaisesta pelistä. Nyt tässä puhutaan aika paljon Greg Pettystä, mutta haluan silti kysyä, kun velipoika passasi sille viime kaudella, oletko saanut sellaisia niin kuin tiskinalta tipsejä? No ei ole ihan vielä tarvinnut jakaa, että mä oon Gregin kanssa ollaan nyt pärjätty vielä ihan kahdestaan, että ei ole tarvinnut ottaa Antonia välikädeksi vielä. Kiitos kovasti herroille, mitä mainiota kautta Loimaalle. Kiitos. Nähdään kauden aikana.